Tervetuloa kaikille taas tänne Dionysos-klubin viininmaistajaisten pariin. Täällä tuttuun tapaan teidän seurannanne ovat erittäin hyvä ystäväni Rödvin Laine. Terve, terve. Ja mun nimenihän on Ilmari Kianti. Rödvin, viittisikö sä esitellä meidän katsojille tämänkertaisen viiniin? No totta kai. Meillä on tässä tänään on maistelussa tämmönen hyvin harvinaislaatuinen uutuus tosta niinku naapurista, niin Ruotsista. Oho. Joo. Ja mä kaadan sulle tässä samalla. Joo, kaada sen takiahan täällä ollaan. Olen laittanut sen tuohon ilmaan tuon. Joo. Sulle pullo on enää. Pullo, en mä tiedä se tulee. Mutta joo tosiaan, niin se nimi, tämä viinin nimi on Ursäkta. Ursäkta? Ursäkta, joo. Ja niin kuin kaikki näkee, niin tää on punaviini. Että aika laihan näköinen on. On kyllä valokultaa läpi niin, että ei ole tosikkaan. Joo, ja tässä on rypäleillä tässä on käytetty tämmöistä kuin Ferlot. Ferlot-niminen rypäle. En ole kyllä ikinä ennen En mäkään, mutta niin kuin sanottu, tää on tuosta Ruotsista, että en mä kyllä ole maistanut oikeastaan mitään. Jotain kotikuraa on joskus maistanut. Mutta sen verran mä pystyn sanoa tästä viinistä kuitenkin, että viime vuoden sadosta saatiin vain 5 pulloa, joten aikamoinen saavutus, että teikäläinen pystyi kaappaamaan meille yhden. No kato, Flindan. Joo, no siinä oli, mä ihmettelin, kato, mulla on yksi kontakti tonne Ruotsiin, niin se vähän yskäs, kun mä kyselin tätä, mutta kyllä se hoito taas, että se on hyvä kaveri. Mutta eikä tässä pidemmittä puhetta, niin maistetaan. Ruvetaan maistelemaan. Skål på den saken. Just. No ei kyllä haise millään. Ei tää nyt, joo. Aikamoista paskaa. Pakko myöntää. Että tosi niin kuin tiedätkö, mitään sanomaton. Kyllä, jopa hieman niin kuin nahkanen. Sanoisin jopa esinahkanen. Kyllä. Jos nyt sallitaan tämmönen. No eikö ihan samaa mieltä. Ja sitten jopa semmoinen hieman niin kuin anteeksi pyytelevä maku. No, kyllä, se on tosi osuva kuva. Ei ota niin kuin millään lailla tilaa. Pakko sanoa, että en voi suositella kellekään. Ei tämmöistä paskaa kukaan. No mutta kai me nyt, juodaanhan me nyt tää pois, eikä me voi viiniä heittää. Ei tietenkään. Okei, no mutta tämmönen tällä kertaa, että katsotaan ensi kerralla, että jos me saatais jotain kunnon. Näin me tehdään takia Baroloa tai Amaroa, mutta ei muuta, ensi kertaa. Hyvät jatkot. Yeah.